Joo, paikallis TV on pyörinyt Sodankylässä vuodesta 1990 alkaen. Arkistojen kätköstä löysimme tällaisen musiikkivideon, jonka Lapiopiston TV-työlinja on tehnyt vuonna 1996. Tällä videolla esiintyy legendaarinen sodankyläläiskokoonpano Fabulous Tonttikubben. Sen katsomme nyt joulun kunniaksi. Joka teltan tuntut vitsiänsä ojeltaan. Veljesarjan nuorin, tuo poika tonttu muorin, hän ei päätänsä ylös saa. Jostain antaa viltin, hän toteaa, ei halla täällä purekaan. Tuu mun keltaan, lapset lahjojansa. Tuu mun keltahan, tuu mun keltahan, lapset lahjojansa odottaa. Tuu mun keltahan, tuu mun keltahan, on lähden aikahan. Tai muuten kärsi taika, pukki tonttuja komentaa. Joululahjat laittaa, lahjakortit taittaa, nimilistansa tarkistaa. Veljessarjan nuorin, tuo poika tonttu muorin, hän sen pakettiin pujahtaa. Altaa lahjan käärön, hän toteaa, ei homma täällä purekaan. Lahjojansa odottaa. Tuu mun keltahan, tuu mun keltahan, tuu mun keltahan, lapset lahjojansa odottaa. Tuu mun keltahan, tuu mun keltahan, on juhla. Me tehdään joulun taika, lahjat aattona avataan. Sakallemolla Maijan ja sisko Hammasharjan, kontti pukilla on sekaisin. Hämmästys on suurin, kun alta lahja muurin tottu päätänsä kohottaa. Alta joulukuusen hän toteaa, ei kukki täällä pure. Lapset lahjojansa odottaa.